Olen aina ollut kiinnostunut matemaattis-luonnontieteellisistä aiheista ja hain sitten Lappeenrannan teknilliseen yliopistoon ja siellä sitten konetekniikkaa, koska se oli lähinnä omia mielenkiinnon kohteita. Olin Lappeenrannassa kesätöissä 2013 rakennusalan liikkeessä ja sain siellä toiselta kesätyöntekijältä sitten kontaktin, joka tunsi ihmisiä täältä Kilpilahden alueelta ja otin yhteyttä sitten näihin henkilöihin ja Bilfinger oli, joka otti minuun päin yhteyttä, että heillä olisi mahdollisesti tarjota diplomityöaihe. Lähdettiin yhdessä miettimään, että mikä olisi omaa koulutusta ja Bilfingeriä palveleva aihe. Ja se valikoitu sitten tämä uuden teräsrakennestandardin toteuttaminen käytännössä tällä Kilpilahden alueella. Projekti-insinöörin hommiin kuuluu tarjouslaskentaa ja hitsauksen laadunhallintaa ja dokumentointi. Tarjouslaskennassa selvitetään suunnitelmien perusteella työn kuluva aika, kustannukset ja se hinta, millä se myydään. Työskentelee päivittäin projektipäälliköiden ja hitsauskoordinoijan kanssa yhteistyössä ja päivää kuuluu myös työnjohtajien avustaminen. Bilfingerissä on hyvät etenemismahdollisuudet. On mahdollista päästä esimerkiksi asentajasta esimiesasemaan. Bilfingerillä on ammattitaitoista porukkaa ja kaikilla on selkeä kuva siitä, mitä tehdään ja miksi.